Aki, joko sulla on CS2? Ei. Unlucky. Joo, mulla ehkä meni peli näyttää nyt jotenkin. Sä näytät ihan vitu hyvältä oikein. Oikein vittu sä näytät hyvältä. Uilla. Nyt se näkyy patsailla. Se on... Sitä Niin mäkin näen sen. Olisiko toi 300 metriä? Jäi. Jop. Varehaussilla. Joku meni tollaseen karakeen sisään. Jep, räppäs samaa ja mikä me nähtiin Konstankaan viimeksi. Mä oon tässä... Mä oon Akinkaan tässä. Toi punainen vai? Joo. Molemmat. Eiku minne sä katot? Niin tuolla. Yksi jäi. Mä en tiedä onko Missä lisää. toinen jäi? Mä oon nyt tässä. Älä oikein ehkä näyttää Joo. sieltä. Ei, se on siellä perä suojapiilossa. Joo, jostain tuli kutiin. On ne missä? Vikas kopis vai? Ei oo vikas kopissa, se on ihan tuolla perällä tällaisen valkoinen öljytonkki oli sen takana. Näet Jäi. Plus ykkönen vielä. Jossain on. 2 kertaa se on tuolla ihan päädyssä ton vikan rakennuksen kulmalla. Joo. Tähän on kuollut joku pelaaja kyllä. Käydä tuu. Eiku niin, Ronihan sen tappoi. Kans mukaan. Joo. Mä oon tehnyt kenkään, Levittää että Roni tappoi. tästä. On vitustit ihan vitustit zombeja. Ei saatana. Ei täällä oo muuta kuin MP-femma ja Panduu. Löydän sinne. Pitää kyllä katsoa, että oliks sillä kuteja mulla. Mulla on Webri ja SSGt. Täällä toisella. Joku äijä just jostain karakasta tullut tapoinsa. Täh? No, vähän Nakerot. kaaosta aiheutettiin. Katoppa kaupunkiakin. Kato mitä teit vittu. Vittu se posahti. Joo. Puhumme tiputin nämä vittu. Omat. On. Toho. Mä murhaan nyt jonkun kirveellä. Goddamn Brody kuoli yhtään lyöntiä. Niitä kaveri kattelee matot ikkunasta. Täällä oli ruokaa. Anna. Paljon se ruokaa.